Moi teille kaikille ja tervetuloa kanavalle. Tämä on tämmöinen pieni juhlalähetys. Tässä on tuommoinen kakku taustalla ja siihen on tietty syy. Nimittäin minulla on täällä haastattelussa tai kyselyssä niin Petteri Kallonen. Mikäs ihmeen juhlapäivä sulla nyt on tulossa tai just näinä hetkillä? Are you listening? Damn. Niin, se on semmoinen kuin syntymäpäivä 28. lokakuuta 28, eli 28. päivä 28. No Tämä on niin. vaan kerran elämässä. Okei, joo. Tämmöinen päivä. Niin, ja niin, että osuu kohdalle tuolla. Joo. Ei sitä tiedä, jos se 29kin osuisi vielä samalle kohdille. Ei se voi olla, koska lokakuun 28. päivä mä aina täytän, niin mitäs? Ai niin, ei tietenkään voi. Ei totta kai, ei voikaan. Ei se vaihdu päivällä siitä. Tuntuuko vanhalta? Ei, näytä vanhalta, mutta ei tunnu vanhalta. Ei, ei, siis ehkä... No ehkä oppinut on paljon taas vuodessa, sanotaanko näin, tosi paljon, ja kasvanut varmasti itsekin ihmisenä viimeisen vuoden aikana, ja en mä tiedä, nuori mies tässä vielä ollaan. Miten se vuosi on noin kaiken kaikkiaan mennyt? No, mehän ollaan tästä aika paljon juteltu, niin kuin miten se vuosi on niin kuin mennyt, niin kuin työrintamalla ja niin kuin näissä podcast-jutuissa, niin sehän niin kuin tiedetään, että se on ollut tosi success-vuosi mulla, että tietynlainen oman itseni läpimurto jopa voi sanoa. Muuten elämä ihan hyvää, positiivista, uusia asioita ollut paljon elämässä ja hyvää, ja totta kai siihen vuoteen se on aina ruusulla tanssimista, että siihen kuuluu myös aina huonoakin, mutta antaisin kyllä tästä ihan hyvän arvosanan tästä vuodesta, että ollut kyllä hyvä. Joo, selvä. Sulla ei ole kuitenkaan näitä vielä päivääkään, en vaihtaisi pois systeemejä päällä. Mä oon kyllä aika semmoinen ihminen, että mä en kyllä kadu mitään oikeastaan. Okei, okay, joo. Mä oon käyttänyt semmoista sanontaa, että jos ei koita niin kun jotain asiaa tai jotain sellaista, niin sitten ei tiedä miten käy, mutta jos tahallaan tekee toistuvasti virheitä, niin se on tyhmää. Okei, joo, selvä. Joo. Saman tien mä kysyn tässä, mulla on tässä yksi kysymys, niin onko, saatoin jo vähän viitata siihen, onko sulla ikäpaineita, 30 lähestyy? Niin, siihen on vielä 2 vuotta aikaa onneksi. en mä tiedä, kyllä se siis onhan tämä Herran Jumala, kyllä vuodet vieri, ei siinä auta muu sanoa. Mutta ei mulla silleen vielä ole, että niin kuin sanoin, niin on ehkä... itseni mielestä tällä hetkellä parhaassa iässä, ja kaikki on oikeastaan vasta edessä. Okei, joo, kyllä. Joo, jotkut vaan puhuu semmoista 30 kriisistä. Tai no niin. Joo, kyllä se ehkä sitten lähestyy, kun alkaa se 29kin tulee sieltä sit nurkan takaa, niin kyllä se voi olla, että siinä kohtaa alkaa tulla semmoinen, että voi helvetti sentään, että mihin se nuoruus nyt on hävinnyt, mutta toistaiseksi mennään näillä ja kaikki jees. Okei, joo. Ihan me ollaan käsitelty aikaisemmin näitä aiheita, mutta pistetään vielä, mun tuoli tuossa vähän vinkuu, kun mä liikunut, että minkälaisia unelmia sulla on? Onhan niitä tosi paljon. Jotkut ehkä niitä voi tietääkin, mutta kaksikin totta kai lähtökohtaisesti se, että pysyy terveenä. Se on niin kuin totta kai aina se, että pystyy jatkaa urheilua ja kaikkea muutakin. Ja sitten unelmia just, että lisäksi työrintamalla pääsis tekemään töitä semmoisen ammatin parissa, mistä nyt tämä viime vuosi taas on niinku mulle tullut tutuksi, eli näyttelemisestä. Ja en mä tiedä, kyllä se perhe on aina ollut se unelma, että sen aika tulee sitten, kun on tullakseen. Kyllä, just näin. Nämä on merkillisiä aikoja kaiken kaikkiaan monessakin mielessä ja tämmöiset syntymäpäiväjutut niin on ihan hyviä piristysruiskeita siihen. Minkälaiset bileet, jotain olin kuulevena, niin täältä kaveriporukalla lähtee
lähteä bilettämään. Joo, käydään katsoa, tässä synttäripäivänä mennään katsoa illalla Turkuun TPS Tappara. Se menee aika rauhallisissa merkeissä itsellään, mutta ihan kiva päästä katsoa kaveriporukan kanssa lätkää. Sitten lauantaina mennään toisen kaveriporukan kanssa itse asiassa Saloon ravintolahuukkiin syömään. Varattiin sieltä semmoinen 6 hengen pöytä ja syödään siellä ja sitten varmaan ehkä jäämme ihmettelemään Salon yöelämään, koska Perniossa sellaista ei juuri ole. Onko Salossa? Enemmän kuin Perniossa, sanotaanko näin. Okei, joo, selvä. Siihen ei paljon vaadita. Tuleeko tästä semmoinen My Day-juttu sitten siitä? En mä usko. Sitä tepsijutusta? Jätetään. Okay. No teps, niin mä miettisin sitä, mutta mä veikkaan, että ei. Aha, mä veikkaan, että tällä kertaa ei tule. Jätettiin se siihen yhteen kertaan, mikä video sinänsä silleen niin kuin menesty, niin annetaan sen nyt hetken aika olla siellä. Joo, en nyt tässä laula sulle syntymäpäivä laulua kuitenkin. Sä voit ottaa harmonikaa esiin. Joo, sitä sen voisi ottaa tuossa, mutta se on liian monimutkaista ja tämä taustasysteemi, niin se ei edes näykään. Kyllä mä periaatteessa sen pystyn soittamaan, mutta katsotaan se seuraavaan kerran. Katsotaan se siinä 29-30 kohdalla. Niin... Milloin sulla on synttärit? Mulla on tuossa parin kuukauden kuluttua suurin piirtein, ei puolitoista kuukautta. Ja tähän on... Mä oon joululapsia. Joo, ja tähän itse asiassa on Halloween aikaisella, kun mulla on synttärit. Sehän nyt Halloween viikonloppu on nyt periaatteessa. Niin, no joo. Juu, paitsi että Salossa Halloween juhlat 250 000 kävijää arviolta. En tiedä, miten ne on laskenut sen, mutta aikamoinen määrä siellä on ollut. Oli tosi paljon, kyllä. Alikon pelloilla. Kiitos juuri näin. Kaikille ja tuohon alle saa laittaa onnitteluja Petterille 28V ja palataan uusiin aiheisiin jossain vaiheessa. Kiitoksia. Moi. Morjes.